Mä oon sanonut sitä, että, että, työkaveruus on kuin parisuhde. Sitä pitää hoitaa ihan samalla tavalla. Että se, että sinun pitää tuntea se kaveri. Että jos sinua ei, niin ei, kiinnosta se toinen ihminen, niin ei siitä tuu hyvää parisuhdetta, eikä siitä tuu myöskään sillä tavalla hyvää työkaveria. Tai että et voi olettaa, että se välttämättä toimii se homma, jos et ole valmis niin kuin, panostamaan siihen hommaan. Mm. Et jos sulla on ihan sama, että kuka tuo ihminen on tai näin, ja se sille töksäyttelet ja möksäyttelet. Ei niin varmasti ole mukavaa töissä. Mm. Elikkä, tervepä terve, minä olen siis Kodersin Miikka. Ja tällä kertaa me jos tarkoitus miettiä, olko nyt projektin nimenä vaikka sitä, että mitä jos töissä ei olisi perseestä. Joo, hirmu positiivisilla iloisilla ajatuksilla liikkeelle, ja nyt me emme ole pelkästään täällä toimistotöiden kuplassa, vaan meillä on myös ihmisiä ihan tuolta oikeista töistä ja tämmöisestä ihan niin kuin ihan asiakasrajapinnasta. Eli meillä on täällä, minä itse asiassa olen varma kaikista titteleistä, niin esittelet se Suvi ihan itse, että emme vahingossa väärin. Olisi ollut hirveän hauska kyllä kuulla, että millä titteleillä olisit lähtenyt minua tuota, esittelemään, mutta... Mie sitten kokeilen. Kokeile. Mie kokeilen, että täällä on nyt siis meillä Suvi Vuori, eli Barber Cavein perustaja ja kirkkain tähti liiketoimintakehityksen ja asiakastyytyväisyyden, yhteisöllisyyden ja tapahtumajärjestämisen kentällä. Ihana. Haluan käyttää tätä jatkossa jossain. Uh, lisäisin parturi siihen ja tämmöisiä Maa, maadoittavia asioita, ettei nyt lähdetä liian tuonne korkealle huitelemaan. Niin, ei pelkästään pelkästään visioita, vaan myös sitä oikeaa tekemistä siellä mukaan. Kyllä, kyllä. Mutta äh, ihan ehkä siitä, että ihmiset, joille tulee anteeksi kaikille napinasta, tällä koirille tuli kuuma ja ne tekee nyt täällä temppuja. Ähm, äh, ajatus itselläkin ihan katkee. Niin tosiaan siitä, että vähän ehkä sitä sinun taustaa, eli tosiaan siekin nyt, että tässä niinku yrittäjät nyt sohvalla kaikki, että siekin on yrittäjänä ja sie oot tuota, samalla alalla kuin missä olet yrittäjänä ollut kuin niinku lainausmerkeissä niinku vaan töissä myös tyyppisesti, niin ehkä tavallaan kun tätä aihetta, jos miettii just sitä niinku töissä kivaa ja muuta tämmöistä olemista, niin tuleeko niinku päällimmäisenä mitä muistoja tai ajatuksia siitä, kun lähdit sitä tekemistä niin kuin perustamaan ja luomaan ja tekemään. Ja ehkä samalla voi vähän avata tätä Barber Cave-konseptia vähän, että minkälainen se niin kuin on, että mistä tämä tämmöinen niin kuin idea kaikkiaan läksi? No jos mennään ihan sinne hirveän hirveän kauas, eli me on 10 vuotta sitten reilu kohta herranen aika 11 vuotta sitten valmistunut, niin silloin yrityskurssilla piti tehdä tämmöinen Perustaa, perustaa, paperilla yritys, niin silloin me ei jo mietin, että olisi parturikampaamo ja kahvila, mutta no koska ajatellaan sitä, että pullan päälle pistetään ne omat hiuksenpätkät, niin se nyt ei ehkä ole se kaikkein toimivin, toimivin konsepti, niin silloin muistan vaan ajatellen, että tämä ei ikinä toimisi Joensuussa. Mm. Ei ikinä kuuna päivänä, että me ollaan niin pieni tuppukylä, mutta onneksi, onneksi olen päässyt tästä ajatuksesta yli, ja se, että se on nyt vuosien, vuosien varrella jalostunut siihen, että on siis parturi ja paari samassa, ja sitten, sitten tilojen löydyttyä tämä tapahtumapuoli lähti vielä niin kuin, pikkasen kovempaan liittoon, mikä sitten niin kuin, oli alkuperäinen peräinen tarkoitus. Joo. Mitä, mitä muita mm. kysymyksiä <laughs> meillä oli? <laughs> no ehkä tuosta ihan jatkona, että tavallaan se eli periaatteessa, koska mulla jotenkin omassa päässä, kun mie mietin niinku vaan baaria, niin se on hirmu yleistä, että vähän kuin baarissa on monesti vaikka joku pieni lava, missä on jotain live-esiintyjiä tai muuta tämmöistä, Vähän vähän kuin se baari ja semmoinen live-happening on tietyllä tavalla yhdessä keskenään, koetko, että tuliko se tämä tapahtuman puoli todella vähän täysin sen tilan myötä, että ei hitsi, täällä on niin paljon neliöitä, mitä täällä tehdään, vai oliko se jo niin kuin siinä baari-ideassa jotenkin vahvasti mukana tuo tapahtumapuoli siinä. Se oli siis sillä tavalla, suunnitelmaankin sen silloin yli vuosi sitten kirjoitin, että oli tarkoitus, että meillä on noin 80 neliöinen tila, missä on parturi ja tämä anniskelupuoli, ja että sitten järjestettäisiin kerran kuukaudessa tämmöinen joku asiakasilta, on se sitten vaikka kevään trendit tai mm. hyvin paljon pienemmässä, että, että porukka olisi ehkä kymmenen henkeä mahtuisi mukaan, mutta koska sitten löytyi nämä ihanat, ihanat tilat, missä meillä on 250 neliötä tilaa, niin, niin, niin sitten sit meillä rupesi tulemaan viskiteistingiä, olutteistingiä, on joogaa, on, on sijoitusiltaa tulossa, on, on niin kuin vaikka niin. mitä, mitä. Ja sittenhän, koska tiloja voi vuokrata kuka vaan, niin meillä on ollut siellä juhlia ja itämaisten mattojen myyntinäyttelyä ja ihan sitten niin kuin Ihan, ihan vaan. mitä vaan. Eli onko vaikka, että jos sinne hypoteettisesti joku kilpikonnan logoinen digitoimisto haluaisi pitää jonkun niinku webinaaritapaisen tapahtuman niin, että se live-tapahtuma olisi siellä, niin kuin, että järjestyykö ihan tämmöisetkin? Että... No ei meillä semmoista ollut, en ole ikinä järjestänyt, mutta sen pitäisi semmoisen kilpikonnan logoisen tulla katsomaan se tila ja katsoa, että soveltuuko se ja sitten tehtäisiin yhdessä keksittäisiin ratkaisut, että saavanko se järjestymään vai ei pitää välittää tietoa sitten tälle hypoteettiselle taholle siitä. Ilman muuta. Että on tosiaan, koska nämä on aina tämmöisiä, niin kuin, ja joo, ehkä niin taustana siitäkin, että kerrottakoot nyt katsojille sitten se, että nyt tarkoitus ei ole täällä niin minunkaan vaan, niin kuin, että hei, nyt promotaan Barber -keiviä. että se on tietysti kiva juttu, mutta se ei ole se päällimmäinen juttu, vaan mulla on täällä itsekkäät agendat, eli ihan sitäkin miettiä, kun... Minä hirmu vähän olen tavannut itseni lisäksi ja niin kuin meidän yrittäjäporukan niin kuin lisäksi, mitä meillä täällä on, niin kuin ihmisiä ja yrittäjiä, jotka ainakaan julkisesti vähän niin kuin tietyllä tavalla, voiko nyt sanoa, ovat tunnustaneet sen, että mielellään tekevät ja mahdollistavat asioita muille. Ja mä tänkin tilajutun niin kuin mä näen tämän nimenomaan yhtenä aika merkittävänä niin kuin mahdollistamisen muotona. Ja myös niin kuin ihan tästä, mitä olen nyt niin kuin sinun lukuisissa median näkyvyksissä jo niin kuin saanut nähdä tätä vahvasti, että sullekin on niin tärkeää just se, että töissä olisi niin kuin mahdollisuuksien mukaan kivaa. Ja etenkin se, että siellä ei olisi ei-kivaa, vaan jonkun, niin kuin, kun näin on aina tehty tyyppisen ajatuksen mm -hmm. takia, vaan että se aidosti niin kuin, se tekeminenkin elää vähän niin kuin sen mukaan, että mitä vaan tulee mieleen, niin onko tämä niin kuin, koetko, että se on tullut jotenkin hirmu suunnitelmallisesti, vai onko se vaan niin niitä, että minkälainen olet ihmisenä tyyppisesti, että niin ei jotenkin vaan näitä tarvetta millekään liialle rakenteelle tai muulle tämmöiselle? No siis meillä tapahtuu kyllä hyvin siis silleen niin kun... Se idea vaan syttyy, se lamppu syttyy, ja sitten sitä lähdetään katsomaan, että voiko näin tehdä vai, tai että miten tämä saataisiin. Sekin, että ei mm. ole, että voiko näin tehdä vai eikö näin voi tehdä, ja sitten no ei näin voi tehdä, niin jätetään tekemättä, vaan sitten mietitään, että miten se voidaan tehdä. Mm. Et me, meillä hyvin paljon lähtee siis asiakkaista. Se, että joku asiakkaista sanoo, että no olisipa kiva tämmöinen, niin sitten, sitten niitä lähdetään niinku viemään. Mm viemään eteenpäin. Et Mie en ikinä, ikinä tuota, ollut semmoinen, että näissä raameissa pitää mennä, vaan väritetään mm. aina ihan hirveästi, hirveästi kyllä yli, yli Miika ehkä tietääkin sen sitten, mm. vuosien varrelta. <tuh> Joo, ja se onkin vähän tämmöinen, mainittakoon nyt se, että siltä varalta, että se hetki ei tule orgaanisesti, niin ihan täysin epäorganisesti Et tosiaan miehän kuitenkin Suvin kanssa tunnetta jo pidemmältä aikaväliltä, että miekin, kun täällä aina välillä podeissa ja muissa avaudun siitä minun teatteritaustasta, niin, Suvi on vahvasti osa sitä teatteritaustaa. Eli tosissa oltiin samassa nuorisoteatteriryhmässä ja vieläpä aika pitkä aika. Nykyään vain en kyllä muista sitä vuosilukujen määrää, mutta useampi vuosi oltiin. Niin kuin. Veikkaisin jopa, että lähemmäs kymmenen vuotta. Se oli todellakin niin kuin pitkä rupeama, mutta sitä ei vaan, nykyään kun ei enää laske niin niitä, että miten monta vuotta on tehnyt, niin sitten, että, että ei tule paha mieli sitten ihan muista syistä kuin sitä vuosien kulumista miettii, <tosilta> mutta ei sitten mm. siihen ajankuluun liikaa, mutta tosiaan just mm. jos tämäkin ehkä, minkä näkisin, ja no joo, ehkä se on ihan suoraan myös mahdollista vaan kysyä, että koetko, että onko sulle tähän niin kun tietynlaiseen heittäytymiskykyyn, niin onko se niin kun nimenomaan se teatteri ollut myös semmoinen vähän katalysti sille, että siihen helpommin vähän pääsee? Niin, en tiedä, onko se, onko se tuiren oppi, että aina sanotaan kyllä eikä sanota ei. Mm. Niin, o, ja onko se jäänyt sitten tuonne, tuonne silleen, että... Et, kun on paljon kivempi on tehdä. Niin. Se, että et, tulee mahdollisuuksia ja ne poikii aina uusia juttuja, kun sanoo kyllä. Mm. Jos me sanon aina ei, en mieti lähteä, ei mulla ole aikaa, en mieti, mie, mie, kun tässä on tämmöinen ja tämmöinen ongelma. Mm. Niin, niin ei tapahdu ikinä mitään hyvää. Eikä ainakaan mitään uutta. Ei, ei eikä mitään kivaa. Et, jos, jos haluaa urautua ja mennä, mennä sieltä, mistä aita on matalin, niin, niin sitten voi mennä sieltä, mutta sitten on turha oottaakaan mitään niin ilotulitusta siellä töissä. Tai elämässä hmm. ehkä muutenkaan. Että pitää mennä niitä kohin, pitää kokeilla, pitää uskaltaa. Niin, just tuo, että pitää uskaltaa kokeilla, on semmoinen, minkä kanssa itse allekirjoitan hirmu vahvasti. Koska niin, kuin niin usein näkee just niitä, että jopa niin kuin ihan vaikka meidänkin työyhteisössä, etenkin kun uusia ihmisiä palkattaa, niin aina, että joutuu... Hirmu vahvoja sanoja, mutta joutuu sanomaan hirmu jämäkästi semmoisella rautanyrkillä niin kuin siitäkin, että hei rakas koodari, jos sinulla on vaikka viime yönä nukuttu huonosti, niin tule podcastisohvalle koirat kainalossa vaan nukkumaan päikkärit ihan kaikessa rauhassa ja sinua ei tarvitse kysellä tai selitellä mitään. Se, että sinä olet tunnin tajuttomana ja sitten olet levännyt, niin sinä olet niin kuin vaikka ahneesti ajateltuna, ajateltu, että sinut firmallekin hyödyllisempi, kun se mm. aivot toimii. Kyllä, paljon tuottavampi. Mm. Niin tämä on varmasti niin kuin... No joo, ehkä minä yritän tästä hienon kysymyksen muotoilla, että onko sulla tullut paljon sitten nyt tässä yrittäjä palalla etenkin vastaan niin niitä tilanteita, että ruppee jo niin kuin ihan harmittamaan, että pitää ihmisille niin muistuttaa vähän siitä, että vähän niin kuin te tee vaan ja kokeile vaan ja ehota vaan, että ei tarvi olla niin anteeksi pyytelevä. No minä sanon aina, kun... Aina kun joku meille tulee, tulee harjoitteluun tai, tai tota, no sanotaan harjoitteluun, koska Tiian kanssa me nyt ollaan alusta asti oltu, oltu mutta tota, se, että et helpommin saat anteeksi kuin luvan, mm. että mieluummin teet ja kokkeilet. Ja halu kiivetä sieltä nyt. <coughs> anteeksi, äänikuuntelijat, koirat ei osaa päättää, haluanko olla sohvalla vai <coughs> No niin, nyt se tuli sinne syyllistävästi kahtelemaan myös. Mutta joo, toi on varmasti semmoinen, että, että se on lohdullista kuulla, että se ei ole myöskään niinku vaan, vaan niinku meidän ongelma. Mutta se on joten no joo, taas ongelma on hirmu vahva sana. Mm. Mutta niinku kaikkia jotenkin sitä, että se on hirmu jännä mun mielestä, että mitenkä on niin monella ihmisellä semmoinen niin tietynlainen oletus siitä työmaailmasta ja mä en tietysti tiedä, että onko se nimenomaan, että se on kokemuksen pohjalta vai sitten sitä, että mitä on amerikkalaisissa elokuvissa nähnyt, minkälaista töissä pitää olla, että perjantaina pitää olla paha mieli ja sitten pitää ryypätä, että sitä selvittää ja sitten maanantain pitää tuntua ihan hirveältä, että niin kun, jotenkin suorastaan niin ihmetyttää, että miksi joillakin ihmisellä on melkein semmoinen niin oletus tai jopa niin kun oudolla tavalla jopa niin kun tavoite, että sen työn pitäisi näyttää siltä. Kurjuuden maksimointia. No just kaikkiaan tämmöistä, että... No koetko sitten, tuliko sulla se yrittäjyys sitten vähän niin enemmän sitten sen kautta, että nimenomaan jotenkin, että haluaisi tehdä leveämmin, vai oliko se vaan enemmän se, että halusi saada sitä omaan näköistä? No omaan näköistä, ja se jotenkin semmoinen halu tehdä asioita eri tavalla. Mm. Se, että me on kymmenen vuotta leikannut tukkaa, tukkaa, niin jotenkin se, niin, niin paljon kuin minä olen kiitollinen siitä, mitä minä olen edellisestä työpaikastani saanut, missä mm. minä on yhteensä yli viisi vuotta ollut, me on sieltä saanut, saanut sen opin, miten, miten sitä hommaa tehdään, miten leikataan tukkaa, miten, miten asioita tehdään hyvin. Mutta siellä oli myös sellaisia asioita, mitkä minun mielestä pystyy tekemään eri tavalla. En mm. sano, onko se paremmin tai huonommin, mutta eri tavalla enemmän minun näköisesti. Ja se, että edellisessä työpaikassa se kuitenkin rajoittuu pelkästään miehiin tai miesoletettuihin, niin se, että me kuitenkin tykkään tehdä myös naisoletettujen hiuksia, mm. niin se, että ja mistä me on saanut kiitosta nyt, on se, että me, kun leikkaa lyhyttä naisten tukkaa, niin se ei ole täti tukka. Et, et se jotenkin se. Pyöreät, pyöreät muodot naisten hiuksissa koetaan tätimäisiksi, niin voin sanoa ja luvata, että ei, ei tuu kyllä tuota tasasta eikä täti tukkaa sitten mm. pyöreitä tuota meikäläisen penkissä tämmöinen mainoslupaus tähän <laughs> väliin. Ei ole semmoinen niinku kareen kampaus tosiaan ensimmäisenä, mitä kaikille sitten tarjotaan. Ja sehän taisi ollakin näin, niinku, tai sitten sitä jo olla sanottanutkin, että se on just enemmän niinku sitä lyhyttä tukkaa. Tukkaa, niin kuin just niin kuin katsomatta sen kummemmin niinku mihinkään muuhun, mm. että se on niin kuin se, missä on se spesialiteetti, mutta sekään ei ole varma, että ette kieltävyy, tulee ei, ei, se on, kanssa, se on että... niin kuin, minä rakastan lyhyttä tukkaa. Mm. Oli se kenen, kenen päässä tahansa, niin min, minä rakastan leikata lyhyttä tukkaa. Toisaalta meidän vitsihän töissä on se, että kun sisään astuu pitkähiuksinen mies, niin minähän on heti, että hei hei hei, eipäs nyt lähetä ollenkaan, että kaikilla miehillä pitäisi olla Sami Kurosen takka e tukka, niin ei <laughs> mieheni ihan hirveen, niin kun, jos on oikeasti, oikeasti pitkät mi miesten hiukset, niin mie kyllä keskustelen asiasta ennen kuin annan kenenkään leikata, oli se asiakas sitten Julian tai Tiian penkissä, niin niin, en siihen ihan hetkeen, hetkeen tota, että otetaan Tämmönen pieni aikalisä mm. ennen kuin ruvetaan leikkaamaan. Siinä on myös se, että kun se on pitkä, niin se, että monesti tulee se, että se ahistaa, koska se on pitkä ja paksu ja sitä ei ehkä osata hoitaa, koska kukaan ei ole mies Ressukalle kertonut, että miten sen pitkän tukan kanssa pärjää. Niin me mm. taas kerrotaan mielellään se, että miten sen kanssa pärjää ja että ei nyt vedetä mittasta tukkaa saman tien niin lyhkäseksi. Mm. Että se, että otetaan vaikka välimalli, ja me ollaan aika hyviä kyllä suostuttelemaan kautta ehottelemaan niin kuin muuta, mm. muuta, kuin, ei ole yksi eikä kaksi kertaa, kun asiakas on lähtenyt meiltä aivan erilaisen tukan kanssa kuin millä on tullut. Ja tämä ei tarkoita sitä, etteikö myös suostuttaisi tekemään, mm. mutta myös mielellään ehotellaan kokeilemaan erilaisia asioita myös sitten asiakkaille. Ja moni on ollut kyllä silleen, että no en ole ikinä niin kuin ajatellutkaan, että voisin lähteä tai pitää tämmöistä tukkaa, mutta tämä on ihan hiton siisti. Mm. Ja tämä oli teillä hyvin tuotteistettu, kun sivuillakin taisi olla enemmän niinku se, vähän niinku se perusleikkaus ja sitten semmoinen oikein pitkästi nimetty, että no kun minä haluaisin jotain uutta vähän kokeilla, niin voisiko jotain kivasti jotain vähän uutta ja sitten silläkin on oikein niinku tuotteistettuna hinta, mm. että joo, että se on huomioitu siihen mm. se vähän niinku kaikkea, niin kuin suunnittelutyö kaikkiaan, niin Mitenkäs niinku tuossa, tämä nyt ehkä menee ihan siihen, kun kiinnostaa itse, ja en alasta niin paljon jo ymmärrä, että onko se niinku aidosti semmoinen juttu, että ihmisen tietyllä tavalla ihan näkemällä pystyy vähän niinku visualisoimaan ja kuvittelemaan, että minkälainen tukka tuolle voisi sopia tyyppisesti. Onko siinä semmoista kerrosta välissä ikään kuin siinä päätöksentekoprosessissa? Minä nyt en osaa vastata tämän, <laughs> koska... Mie, Väittäisin, että, että se on semmoinen, että joillakin siihen vaan on silmää. Et mm. Minä en tee semmoista, että no niin, koska nyt hänellä on tämän ja tämän muotoiset kasvot, niin, niin joo. Että... Et, ei, si siihen ei ole mitään kaaviota. Taikka, et se, se on ehkä semmoista itse, itsetuntemusta kuin no, mm. ihmistuntemusta ja semmoista niinku katsoa, että okei, että hänellä on nyt tämmöiset vaatteet ja että se niinku on semmoinen hyvin nopea skannaus, että minkälaisen äh, kuvan tämä ihminen antaa tai minkälainen hänen olemus on ja sitten muutamilla tarkentavilla kysymyksillä, että mitä hän on niin valmis tekemään hiuksilleen ja et se, mm. se lähtee niin kuin, hyvin semmoisen niin teoreettisesti, mutta sitten kumminkin sillä, että mulla se tulee jo niin automaatiolla, että mie en enää mieti. Mm. Ja sehän se on se paras tilanne ja tuokin on niin kuin just tosi mukava kuulla, että se vaan ei ole niin kuin vaikka kuitenkaan sokeasti se, että minä tykkään leikata tämmöistä, niin minä ehdotan tämmöistä, vaan just, että siinä mietitään niin se käytännöllisyys, vaikka, että hei, että jos et malta hoittaa niitä hiuksia kunnolla, niin jo sen takia ei kannata välttämättä pitää pitkiä, ja hmm. just nämä, että siinä on niin kuin se, no voiko nyt jopa tietyllä tavalla sanoa että terveystulokulma myös, niin kuin semmoinen kestävyystulokulma, mikä on niin kuin ihan älyttömän, mikä nyt on refreshing, niin kuin se on vir virkistävää hmm. kuulla niin kuin just tätä, kaikkiaan, mutta me ei ole nyt vielä ihan kunnolla, että se on vasta sivulla osassa tullut nyt tämä twisti-ossuus itseessä, mm. eli että kun te olette kuitenkin niin kuin, vähän niin kuin vaan parturi, ja samalla teillä on niin kuin, tarjonnassa niin kuin kaupungin paras viskivalikoima. Niin. Että vähän niin kuin tämä, että etenkin kun taisit nyt sanoa, että se eka oli alkuja vähän että siinä on se kahvila, niin tuliko se niin kun just se baari sitten niin enemmän, että se vähän niin kuin muuntautui nimenomaan niin sen kautta, vai tuliko sekin vaan ihan asiakaspalautteen ja vähän niin kuin taas semmoinen going with the flow tyyppisesti, että... e, siis se, se, oli silloin kouluaikaan se oli ajatus siitä kahvilasta, mutta sitten tosissaan tämä pulla ja karvat yhteyskombo hmm. ei välttämättä ole se kaikkein niin kuin, makunystyröitä hivelevin, mm. niin ne pullat on nyt jätetty siitä sitten niin kuin jo vuosia sitten ajatuksesta pois, mm. ja että se olisi se anniskelu. Anniskelu oli se, se mikä siihen tuottiin. Tuottiin nyt kyllä, äh, voin tämmöisen lupauksen tehdä, että, että tähän kahvilapuoleenkin kahvin muodossa muodossa tuota, teemme parannuksia loppuvuoden aikana, että meiltä tulee saamaan sitten Paljon parempaa kahvia, kahvia hyvä, hyvää ja ka kiitosta, ollaan kahvista, kahvista saatu, mutta että parannetaan sitäkin puolta, mm. puolta sitten vielä, vielä. Mutta se äh, viskihomma esimerkiksi kehittyi siis silleen, että meillä piti olla muutamat perushyvät, mutta sitten koska meille tuli viskiteistingit siihen, siihen ja aina viskiteistingistä jää kuitenkin sitä sitä tuota juotavaa, niin ne tulee meille myyntiin, ja sekin on semmoinen, että siellä on esimerkiksi kompassboksin viskejä on vielä jonkun verran jäljellä, mutta että niitä ei sitten tule, kun ne loppuu, niin ne ei, niitä ei tule meidän valikoimaan hyvin todennäköisesti, ainakaan niitä viittä kaikkia, että sitten voi olla se yksi, mikä sieltä ehkä ostetaan uusi pullo tai sitten ei, että sekin on tämmöinen niin koko ajan elävä Hmm. Homma, että tällä hetkellä meillä on 11 eri viskiä. Ja nyt tämmöinen mainos, että tässä ensi kuussa on sitten taas, tulee meillä viskiteisting, niin sieltä jää, niin sitten meillä on jopa, herranen aika, 16 eri viskiä, jos ei sieltä joku kerkee loppumaan ennen sitä. Hmm. Et, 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 meillä on niin tosi laaja valikoima, mutta se taas tosissaan elää, että jos joku niitä haluaa tulla maistamaan niitä kompaspokseja, niin sitten sillä lailla niinku. Kannattaa tulla vielä, kun mm. niitä on. Se on limited edition Kyllä, aina, ja kaikkia, kyllä. Että... Ihan niin kuin myöskin muutenkin, niin myös viskivalikoima on tällainen. Kaikki on uniikkeja ja täällä maan päällä vain rajallisen ajan. Kyllä. Niin äh, no entä sitten niin kuin myös tähän itse, minä nyt julmasti yritän tehdä jotain, mitä ei saisi tehdä, eli pivotoida takaisin alkuperäiseen aiheeseen. Joo, tämä on ihan hyvä. Niin tota, tuleeko sulle mieleen jotain niin kuin ihan, mitä oot sitten pyrkinyt ihan tietoisesti siellä työyhteisössä tai muuten näin niin kun pyrkinyt tekemään sit sille joko asiakseen eri tavalla tai nimenomaan sivun tavalla tai niin jotain, mitä koet, että se ei ole välttämättä ihan normia. Ja tämä on ehkä enemmän sillä kehyksellä yritän tätä hakkea, että kun meilläkin kuitenkin kuuntelijoissa on ihan näitä yrittäjiä, mutta etenkin myös paljon nuoria ja opiskelijoita, jotka suunnittelee yrittäjyyttä, niin nyt on ihan että se ei tule pelkästään miun suusta, vaan vähän myös muiden suusta niin kuin just sitä yrittäjyyden mahdollisuuksia, että miten nyt vaikka tämmöinen tietyllä tavalla perinteinen ala kuin vaikka sitten parturi, että jos se nyt miettii vaikka, että se olisi nyt vähän niin kuin se ydintermi siellä, niin kuitenkin näkisin, että siinä on paljon kerroksia siinä parturin päällä pelkästään, mm -hmm. jos teilläkin Barber Cave'in puolella, että onko jotain tämmöisiä niin ihan käytännön tai sitten töjuttuja tai kaikkiaan asioita siellä teidän työyhteisössä, mitkä on? No, sanon jo, että nyt varmaan tulee sitten ihan hirveästi viljeltyä kaikkia kliseitä, mm -hmm. mutta kun ne pitää meillä paikkansa. Siis se, että, että tekee sen Tekee ne asiat silleen, että siellä töissä on kivaa ja tekee niitä asioita, mitkä on kivoja, niin sitten hän siellä on. Mm. Pyysin työkaveriltani Tiialta luvan, saanko käyttää häntä esimerkkinä. Että se, että kun sanotaan, että, että töissä on kivaa, kun on, työkaverit on mukavia, mm. niin se, että Tiia on aamulla sellainen ihminen, että sille ei soiteta ennen kello kahdeksaa. Eikä sille puhuta, kun hän tulee töihin, niin hänelle ei puhuta ennen kuin hän on saanut pannullisen kahvia. Niin se, että kun minä tiedostan tämän, niin minä en mene ennen aamu kahdeksaa soittamaan ja härkkimään, tai ennen kuin Tiia on saanut kahvin, niin minä en, härki. Minä en sano sille, tyyli ehkä sen huomenta uskallan sanoa, mm. mutta se, että, että, kun tuntee ne rakkaat työkaverit niin läpi sen hyvin, kuin myökin tuolla toisemme tunnettaan, niin se, että miksi me kiusaisin Tiiaa ja miksi me kiusaisin itseäni sillä, että minä sanon ja menen pulpattamaan sille, ennen kuin se on saanut se aamukahvinsa. Mm. Niin se, että siinä tulee vaan niinku meidän molempien päivä menee ihan persille siinä kohtaa, jos mie menen sen tekemään, että minä puhun sille. Mm. Että mieluummin, mieluummin mie keitän sille rakkaudella sen kahvin. Ja sanon, että rakas, tai itse asiassa se semmoinen, ota tuo kahvi tuosta. Joo. Et, et se, että... Ja minä mi, mi olen sanonut sitä, että et, ä, työkaveruus on kuin parisuhde. Sitä pitää hoitaa ihan samalla tavalla. Et se, että sinun pitää tuntea se kaveri. Et jos, sinua niin jos sinun ei kiinnosta se toinen ihminen, niin ei siitä tuu hyvää parisuhdetta, eikä siitä tuu myöskään niin kuin, sillä tavalla hyvää työkaluja. Tai et, et voi olettaa, että se välttämättä toimii se homma, jos et ole valmis niinku panostamaan siihen hommaan. Mm. Että jos sulla on ihan sama, että kuka tuo ihminen on tai näin ja se sille töksäyttelet ja möksäyttelet, niin ei varmasti on mukavaa töissä. Mm. Ja tuo on tässä niinku se ehkä kaunein vertaus niinku että, ja ihmisille nyt, että Eli ottakaa tämä silleen niinku, parhaalla mahdollisella tavalla tämä niinku, esimerkki, mutta näin se miulla vaan kerta kaikkiaan loksahti päässä, kun mulla on niinku, pitkään ollut just vaikka se ajatus, että minä nyt on käsi, vaikka tämä sohvalla näkyvä koira, niin tota, on tosiaan nyt te, miulla ollut pari vuotta ja niinku, eka koira ikinä itselleni, ja niinku, se vähän niinku, vaan havahtui niinku, ihan se konkretia, niin se tämän koiran kanssa onnistuu hirmu hyvin, että hei, jokainen kohtaaminen, mikä tämän koiran kanssa tulee, niin se pitää olla aina se paras mahdollinen kohtaaminen. Mm. Aina silitettää ja sitten kun silitettää ja kehuttaa, niin sitten jos tulee vaikka metässä joku tilanne, niin se todennäköisemmin haluaa tulla luokse, kun se tietää, että hei, tämä on kiva tyyppi, tämä tekee kivoja juttuja. Niin sitten se, että niin kun että se vaati sen vuoden koiran omistajuutta ennen kuin se naksahti, että minkä helvetin takia mä en lähtökohtaisesti ihmissuhteita käsittele tällä tavalla. Että kyllähän se ihminenkin, että jos sinä ihmiselle olet aina hirmu kohtelias, ja sinä ihmiselle teet parhaasi, että sinä ymmärrät hänen niin kuin toiveensa ja tarpeensa, ja sitten teet parhaasi niin kuin niiden täyttämiseksi, niin kyllähän se ihminenkin haluaa olla sinun seurassa paljon mieluummin, jos hän kokee tulevansa kuulluksi ja kohdatuksi niin kuin aidosti. Ja siinä suhteessa just tämä parisuhdeesimerkki on niin hyvä, joka on tietysti ehkä myös jatke sille, että ihmissuhteiden pitäisi olla lähtökohtaisesti tämmöisiä. Mm. Ja se ehkä harmittaakin tietysti itse jonkun verran, kun tuolla LinkedIn-kuplissa pyörii, että siellä taas on ne omat pöhiinänsä omalla tavallansa, missä nyt vaikka on suosittua ollut bashata niin sitä, että kaikki esimie- esihenkilöt on niin ja pyrkivät lähtökohtaisesti sortamaan, tuntuu olevan nyt vähän se agenda. Niin vähän sitäkin ajatusta, että kyllä se vaan kun se kommunikointihan menee vähän niin kuin molempiin ja kaikkiin suuntiin. Ja tällä varastetaan koiria välillä. käsi. Tuletko sinne? <sum> Okei, okay. no niin. Tästä tuli niinkin jakso nyt sitten ikinä. <laughs> no Mutta... No se nyt oli ehkä odotettavissakin. Mutta <laughs> joo, <laughs> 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 Kai mulla johonkin pointti olin menossa. Mutta just ehkä sitä, että kyllä se todella niin kuin pitäisi olla niin, että se ei ole myöskään pelkästään esimerkiksi esimiehen vastuulla, vaikka se, että töissä on kivaa, vaan se on todella kaikki työihmiset, niin kuin just työihmiset, kun työ olette siellä työyhteisössä tai olette harrastuksissa tai elämässä tai missä tahansa, niin se ei ole vaan sen vastuulla, joka on nyt vaikka lainausmerkeissä niin kuin siellä ylemmällä portaalla, että siellä olisi kivaa, vaan Ihan silläkin, että jos on semmoinen päivä, että olette vaikka kotona leiponut, ja sitten vaikka olisi sitä pullaa, niin ne hyvin vaan suojattuna, että sinne ei hiuskarvat mene, niin tota, että ne voi tuoda vaikka työpaikalle ne pullat. Ja sitten se, että vaikka lainausmerkissä nyt sanotaan se, mitä argumenttia kuulla välillä, että vaikka olet vain työntekijä, niin se silti voit sen tehdä, ja se tuo varmasti mm. kivaa fiilistä sinne työpaikalle. Ja just, että se on vaan mahdollista, että harva työpaikka varmaan nyt niin kuin, ovella sitten läppäisee ne pullat lattialle ja huuttaa, että ei. Mm. Se, että jokainen on vastuussa siitä ilmapiiristä siellä ja se, niin kun jokainen on vastuussa siitä, miten asiat kuulee, että vaikka se toinen vähän ehkä töksäyttäisi jonkun asian, johtuu se sitten siitä aamukahvin puutteesta tai jostain, niin ei ajateltaisi heti, että tuo tarkoitti tuolla nyt pahinta mahdollista. Vaan se, että okei, okay, ajattelet, okei, okay, no nyt se ei ollut se tii, ei ollut saanut sitä aamukahvia, että no minäpä vähän nyt näin annan asian olla ja sitten minä voin vaikka kysyä tarkentavan kysymyksen sen aamukahvin jälkeen. Että hei, että mitä tarkoitit tuolla? Tai se, että et, ymmärsinkö oikein vai niinku, että se kommunikaation tärkeys on ihan helvetillinen anteeksi kielenkäyttöni, niin, mutta se, että sitä ei voi kauniimmin myöskään sanoa, että, se, että jokainen on vastuussa siitä, että kuulenko minä tahallani nyt tämän väärin, koska valitettavasti joskus itsekin siihen niin kuin syyllistyy, että jos on trikkeröitynyt jonkun ihmisen kanssa jostain joskus vaikka miljoona vuotta sitten, niin sitten kuulet ne asiat väärin. Ja varsinkin kirjoitettu muoto on semmoinen, että ihmiset hirmu helposti ottaa sen niin kuin paljon negatiivisemmin, vaikka se asia olisi yltiöpositiivinen, niin sit no, ei mut kun tämä oli nyt niin positiivinen, niin kyllä tässä varmaan oli sarkasmia, mm. Et ei saa olettaa ja jokainen on vastuussa kuulemastaan ja sanomastaan ja siitä, että, että niin kuin kun ajattelee sen, että minä, niin sinä sanoit sen just, että minä haluan olla tuolle koiralle ja tuolle kaverille mm. ja tuolle työkaverille ja niin hyvä, mm. niin silloin niistä tulee hyviä kohtaamisia, kun molemmat haluu, molemmilla on se sama agenda ja sitten molemmilla on se vastuu siitä, että nyt minä en, vaikka se vähän kuulosti nyt hassulle, niin minä en ota sitä pahasti. Mm. Ja just tuo nimenomaan se, että ei oleta, se on mm. ehkä semmoinen aika... Hyvä ydinajatus vähän kaikkeen, koska se voi olla ihan sitä myöten, että, ähm, mikä nyt tulisi esimerkki, joku vaikka, että kaverilta tulee tieto, että hei, että sain opiskelupaikan, niin sitten se, että ei välttämättä niin lähde heti ensimmäisenä siihen, että jipi, jee, mahtavaa, vaikka niin tietysti positiivisen kautta asiat kannattaa miettiä, mutta monesti niin jossain tilanteessa ei kannata vaikka järjestää miettiä, toisen puolesta valmiiksi, että oliko tuo nyt siis hyvä vai huono asia, vai monesti sitten kannattaa vaikka vaan varmistaa, että mikä sulle itselläs on fiilis tästä tyyppisesti, että se voi joskus olla vaikka, että sitten semmoista ihmistä vaikka sitten ärsyttää se, kun kaikki vaan on sille jipi ja huu, vaikka sen ihmisen päällimmäinen fiilis on, että ahista ja jännittää ihan hirveästi. Mm. Ja haluaisi saada siihen tukea, mutta sitten ei sille ihmiselle sen perä, että hyvä, hienosti, ihanaa, että sait paikan. Ja sitten ei semmoiselle ihmiselle välttämättä tule ekana sitten mieleen, että no en mä nyt tolle voi puhua siitä, että minua ahistaa ja jännittää. Mm. Että, niin mä, siinäkin sittenhän se oletus. Ja tuokin on ihan hirmu hyvä, että vaikka siinä keskustelussa, Käyttää sitten vaikka näitä sanoja tätä terapiamaailmasta opittuna, että sanotaan vaikka, niin kuin, että mitä minä kuulin oli. Että, mm. että sitten vaikka just voi varmistaa, just vaikka niin tämmöinen, että mitä tarkoitit tuolla tyyppisesti, niin se niin paljon auttaa sitä, että kun jos se ei vilpitön halua, että hei, mm. että kun näin tuossa sanoit aamulla ennen kuin kahvin olit saanut, niin halusin varmistaa, että tarkoititko siis, että en, elä enää ikinä niin kuin puhu minulle ennen kuin olen saanut kahvin, niin vaan oliko se nyt vaan, että siinä hetkessä tuntui siltä että se aina sitten varmistamalla monesti asiat myös selviää, että kyllä se, että on varma elämässä, et kovin paljon joo menee vikaan, jos lähtökohtaisesti et oleta. Mm, nimenomaan. Ja tossa se, kun puhuttiin, että, että, kohtaamisesta tulee hyvää, kun molemmat haluaa hyvää, ja niin kuin se, se, ei tarkoita sitä, etteikö työpaikallakin saisi näyttää, että nyt muuten on mm, vatuutus, päälle. vatuutus, on päällä ja minun ärsyttää kaikki. Ne negatiivisetkin tunteet ja negatiivisetkin asiat pitää sanoa, mutta se on sitten taas, miten sen asian esittää. Että jos käytetään sanoja aina, sinä et ikinä, sinä oot aina tommonen, sinä et ikinä laita noita pyykkejä ja miun pitää aina. Että sitten taas se, että miten sen asian esittää. Että vaikka se asia olisi äh, sellainen kritiikki tai negatiivinen tai näin, jos sen kuitenkin esittää rakentavasti, hmm. niin se loppukohtaaminen jää positiiviseksi siitä asiasta. Mm. Eikä se, että se lähdet mollaamaan ja haukkumaan ja painamaan toista alas, mm. että koska se et ikinä niitä pyykkejä. Ja just sekin, että se vaikka muotoilee just sen kautta, että kun miusta tuntuu, että mm. mie on ainoa, joka ne pyykit mm. pesee, että sitten voi nimenomaan, että avaa sen niin, että ei sano sitä just absoluuttisena, että sieteit väärin ja mm. näin se pitää mennä, että No niin kuin se tota, käykö Arttu Ruukialta se aina osuvasti sanoo, että kun mieli on vilpitön, mm. niin sillä niin kuin aina pääsee niin pitkälle. Että just että se tahtotila on niin kuin ymmärtää ja tulla ymmärretyksi, niin sillä on niin, kuin niin iso painoarvo jo yksinään. Kyllä. Ja no ehkä se menee niin kuin myös siihen, että vähän punaisena lankana niin kuin tähän alkuperäiseen aiheeseenkin liittyen. Että nimenomaan se, että se tietyllä tavalla mahdollistaa sen, että töissä voi olla kivaa, kun siinä on lähtökohtaisesti niin kuin se luottamus siihen, että siellä työyhteisessä kuitenkin se niin kuin päällimmäinen agenda on sama. Eli mm -hmm. se tavoite on, että no, just jos kärjistää, että siellä töissä, että siellä voisi olla kivaa siten, että siitä tulee tarpeeksi rahaa, että ihmiset saa siitä palkkasa, että siitä sitten tämä kehä lähtee pyörimään, että se voitaisiin jatkua se toiminta. Et onhan se meilläkin vaikka ihan sitä myöten, että jos joku, joku, vaikka meiltä haluaisi ruveta muotokuvaa potretteja niinku tekemään enemmän, niin myös iskettää koodersille semmoinen erikoistuote sitten, että hei, että nettisivuprojekti yhteydessä öljymaalla on koirasta kaupan päälle, että, koska se on vain mahdollista, se ei ole niinku kiellettyä. Siis just tämä, että siinä mennään sen ihmisen intohimon edellä, että silloin mm. kun se ihminen saa tehdä, mistä se tykkää, niin silloinhan sillä on mukavaa. Se, että jos mie tulisin teille töihin, joka en ymmärrä koodaamisesta yhtään mitään, ja pistetään, että nyt tuosta kuulen ruppeet koodia vääntämään, niin minä voin sanoa, että minulla ei välttämättä olisi kauhean mukavaa, mm. koska, koska on epämukavuusalueella, Mie en ole siellä missä, missä niin hyvällä alueella, missä mie viihdyn mm. ja mitä mie osaan tehdä. Et se, et vaikka nyt parturointiin mennään, niin se, että Ö, parran ajo veitsellä on monelle semmoinen vastavalmistuneelle, koska sitä ei ole tehty, niin sitten ollaan epämukavuusalueella, koska se ei ole varmaa ja näin, mutta se, että jos sulla on se intohimo siihen, niin kyllä myö, niin kuin, että, tai se halu edes oppia, niin kyllä se niin kuin, myö opetetaan ja tehdään ja vahvistetaan sitä, että ja sitten taas me uskon, että jos me tulisin teille töihin, niin työhän opettaisitte ja meillä olisi muuten täälläkin vaan ja me oppisin sen koodaamisen. Mutta sitten taas, että se, se, ei kuitenkaan ole minulle se, mitä minä palaavasti haluan tehdä. Mm. Niin se, että se, vaikka me oppisin sen, niin se ei sitten se koodaaminen, niin ei ehkä olisi semmoinen. Mm. Se voisi olla semmoinen. Ö, tetti mm. <laughs> juttu, mutta sitten se, että jos sulla on täällä sydämessä se, että siihen haluat tehdä paramuotoiluita ja äh, hiusjuttuja, niin kyllä siihen opit ja sitten vaan niinku vahvistetaan sitä yhteisönä mm. sitä tekemistä. Ja se on ehkä tuommoisen niinku täysin uuteen alaan hyppäämiseen ja tämmöiseen niinku mahdollistamiseen semmoinen hirmu hieno asia on se, että minä olin koodersin Miikka. Ja tällä kertaa me juteltiin siitä, että minkälaista voi töissä olla, mitenkä siellä ei kaiken tarvitse olla ihan Kaan, vaan se voi olla myös parasta ikinä, eli olkoon tämä nyt se koodersin, mitä podcastin virallinen, ruvetkaa yrittäjäksi, niin voitte tehdä maailmasta paremman paikan mainos, tai ainakin se on niin kuin helpompaa, kun sitten työ voitte vaan päättää asioita, ja niin kauan kuin ette lakia rikoon, niin työ voitte tehdä aika lailla niin kuin, mitä mieli tekee, ne on monia kivoja juttuja. Mua itteni löytää somesta kahvalla te kenkä kavereiden kesken siis kenkä, ja ehkä siinä oli ehkä niitä omiakin vikoja ajatuksia, mutta sitten ehkä tähän vähän niin hypättyyn hypättyy wrap-uppiin sitten, että mistäkä niin sinun löyttää, löytää, mistäkä niin edustamasi yritystä löytää ja miten teille varattaa helpoite aikoja ja mitenkä nyt kaikki pääsee niin hyödyntämään parperkeivin ja palveluita ja suvin osaamista. Kaikkein helpoite www.parpercave.fi. Sieltä löytyy heti ylälaidasta löytyy varaa aika. Sieltä pääsee meidän nettiajan varaukseen, mikä on kuulemma hitsi helppo. Sieltä löytyy myös meidät tai meistä osioista, niin löytyy sitten kaikki nämä meidän podcast-vierailut ja lehtijutut ja muut. Ja sitten Instagram, TikTok ja Facebook löytyy ne kaikki sieltä kootusti www.barbercave.fi vielä varmistaa, että haluatko jotta omiakin someja tähän vielä spuuffata ja tai vielä niin semmoisia viimeisiä ponnekkaita sanoja, mitä ihmisten kuulijoiden pitäisi elämässään muistaa. No suhveli kaksois löytyy tuo Instagram, jos joku sieltä haluaa. Sieltä löytyy näitä meikäläisen ajatuksia muutenkin. Mutta siis se, että ei oleteta. Se on niin kuin se, ei oleteta ja uskalletaan kokeilla. Koska jos ei ikinä kokeile, niin ei saa myöskään tietää. Siinä on kyllä kauniit ajatukset, millä on varmasti hyvää lähteä ihmisten elämässäkin eteenpäin. päin. mainittakoon vielä tosiaan, että mitä vattua podcasti, jota kuuntelit, on siis digitoimisto Kodersin podcasti, toimittaa Joensuussa, ja tää löytyy ääniä ja muiden kanssa sitten Spotify, iTunes ja Google podcastit, ja YouTubessa ollaan sitten oikein kuvan kanssa, Nämä mystiset keskeytykset esimerkiksi tässä jaksossa, niin näette niitä koiramaisia syitä paljon paremmin siellä YouTuben puolella, joten kannattaa sen kurkkaamista harkita. Ja uusi podcastimme tulee joka tiistai, joten kannattaa sitten niitä kytätä sen mukaan. Tällä kertaa puhuttiin tämmöisestä asiasta, ensi tiistaina puhutaan josta ihan muusta asiasta, mutta mä en vielä kerro mistä me puhutaan, jotta pidän sinua jännityksessä. Mutta varmaan tällä erää tämmöiset kuvat, tämmöiset jutut, tämmöiset ajatukset ihanaa päivän jatkoa kaikille ja näemme sitten ensi kerralla. Hei hei kaikille, vilkutetaan vielä kameralle. Heipä hei.